Tule nyt tänne. Tää ei juoksu edes. Yhäks piti tätä. Ah, täällä. Täällä. Se on se friendi. Ei, nouskini. Rauhoitu! Ai vittu! Aha. Äijä vaan painelee siinä. Ei tommonen oo laillista. Kaveri. Toinen kaveri vaan saadoin. Ja siitä. Toi ei oo kyllä ihan laillista. Saiks sä kaikki? Se eka mä ammuis karjilla, se nouskini sit. Sit tätä ihmeen kolme hedun sen jälkeen. Oliko se sieltä? Pist nyt klipille, pist YouTube-video, et juu pipee. Teet nyt yhden YouTube-video siit, niin... Mm-hmm. Oisko maja vaan mitä ois? Tuossa on 400 stackia. Pist siihen vaan, et juu pipee siihen. Oi vittu. Juu pipee kuin seksuaalimaailma. Kyllä sä vaan teet.